Eli tervetuloa. Mä oon Ari Ruoho ja keittiöpäällikkönä ollaan täällä ravintola Nokassa ja tehdään villisian porsaan kasleria. Tää on saatu onnistuneen jahdin päätteeksi tuossa pari viikkoa sitten saaliiksi ja nyt siitä tehdään sitten herkullista ruokaa. Mulla on tässä laukulla nyt toi pikku possun kasleri, sitten huumareista löytyy vähän katajanmarjaa. Murskataan nämä katajanmarjat ja maustetaan se katajanmarjalla ja suolalla. Eli pannu kuumennetaan. Mulla on täällä pikkasen voita täällä pannulla ja liha on ollut huoneen lämmössä lämpiämässä sitä varten, että ei laiteta ikinä kylmää lihaa pannulle, vaan huoneen lämpöinen liha pannulle. Silloin ei paistinpannu lähde jäähtyä turhaan, vaan saadaan aikaiseksi semmoinen kullanruskea pinta kauttaaltaan tälle lihalle. Ja sitten mä laitan tänne vielä tätä katajanmarjaa tänne mausteeksi tänne muuallekin. Sitten laitetaan sinne vähän valkosipuli, pahdettu valkosipuli soimii erittäin hyvin. Eli laitetaan tänne valkosipuli paahtumaan myös. Sitten mulla on tässä tuoretta rosmariinia, toimii erittäin hyvin. Eli nyt ollaan ruskistettu tää molemmin puolin tää tämmöisessä reilussa voissa, missä on katajanmarjaa ja rosmariinia ja valkosipuli taas paahtuu täällä ja antaa hyvää makua. Ja sit me nostetaan tää tohon uunivuokaa ja mä kippaan nää tästä tohon päälle. Ja sitten ruskistetaan vähän tuohon vielä sipuliin ja laitetaan siihen olutta. Mulla on tää sipuli valmiiksi leikattuna, niin nyt mulla on tässä villisian porsaan kasleri maustettuna ja ruskistettuna läpikotasin ympäriltä. Ja sisälämpötilahan on tällä hetkellä vasta huitelee tuolla huoneen lämpötila, eli tässä keittiössä nyt on aika reilu lämmin. Täällä on, no siellä on sisälämpötila tällä hetkellä reilu 30, eli pitäisi saada sinne 6-5, kun on kyse villisiasta. Ja tämmöisissä lihanpaloissa, missä on tarkoitus tehdä ylikypsäksi, niin maltti on valttia, eli mitä pidempi matala lämpötila on kypsentäessä, niin sitä parempaa lopputulokseen päästään. Eli silloin pysyy ne mehut siellä sisällä siellä raaka-aineessa. Ja malttaa myös sitten, kun se liha on ollut tarpeeksi kauan siellä uunissa tai kypsentymässä, niin sitten myös jäähdyttää se siinä omassa liemessä, mitä sieltä tulee aikaiseksi, niin antaa sen rauhassa jäähtyä. Ja jos ei sitä syö heti, mutta jos se on tarkoitus antaa jäähtyä, niin antaa jäähtyä sen omassa liemissään ja se liemi itse imeytyy sinne vähän myös sinne sisälle, niin me saadaan silloin mehukkaampi lopputulos aikaiseksi. Nyt me tehdään tälle semmonen pieni sipuli ihan kuin kuorutus tuohon päälle ja pannaan vähän olutta sinne mukaan tuohon. Nyt mulla on kulotettu sipuli, mihin laitettiin vähän olutta tuossa paistinpannulla ja sitten tehtiin tämmönen vähän niin kuin kuorutus tälle meidän villisian porsaan kaslerille ja se pitää tuon mehukkaana tuolla uunissa, että sitä vähän toimii niin kuin kantena tässä myös samalla, että pysyy possun kasleri mehukkaana. Se on hyvä. Nyt se lähtee uuniin. Tehdään villisian porsaan kaslerille tommonen helppo lisäke ja mulla on tässä erilaisia perunaa. Tässä on asteriksia ja sitten taitaa olla blue gongoa ja niin pahdetaan tuossa pannulla ja ne menee ihan uuniin sitten tässä vuodessa. Ja tulee samalla kun uuni on lämmitetty tuolle kaslerille jo, niin nämä tulee kanssa siinä samalla. Ja pikku kikkaret tonne voita ja
Sitten sinne suolat ja annetaan vähän aikaa tota, pyöritellään tuossa pannulla niitä. Ja pistän tota puolikkaan valkosipulin tälleen, kuorineen myöskin tänne sekaan. Antaa kivaa makuja. Kun ollaan vähän aikaa pahdettu näistä pannulla, niin nostetaan ne tuohon uunipellille ja pannaan yrttien kanssa tuonne uunille. Eli nyt on perunat on suolattu, maustettu valkosipulilla ja timjamilla, pyöräytys tuossa pannulla vähän pintaa ja nyt ne lähtee uuniin. Mulla on uuni 160 ja nämä ottaa suunnilleen tunni. Eli siinä vaiheessa laitetaan uuniin, kun mulla on ollut kasleri siellä ainakin 1,5 tuntia. Riippuu tietenkin minkä kokoinen sika ollaan saatu kaadettua. Että nyt meillä on tämmöinen pikku possu, mikä ottaa siinä varmaan muutaman tunnin. Et katsotaan sisälämpötila mittarista vielä sitten. Mutta nyt mä laitan nämä uuniin. Mulla on tässä tota vakuumissa kypsennetty villisian porsaan niska, joka on ollut tuommoisessa olutliemessä, katajaliemessä ja sipulin kanssa myös hautumassa. Mä otan sen täältä tota nyt veks. Se on saanut tota omassa liemessänsä muhiin. Ja leikataan tästä tota ikään kuin pihvejä ja tota grillataan ne tuossa pannulla. Tulee hyvä tota maukas pinta. Ja mulla on kuuma grillipannu tuossa venttaamassa ja tota grillataan näihin paloihin tota hyvät makuraidat. Eli meillä on nyt tota perunat on kypsiä ja laitettu tämmöiseen tota lämpöön varaavaa tarjoiluastiaa ja nyt meillä on myös grillattu tää tota erittäin pehmeä tota villisian porsaan kasleri ollaan saatu grillattua ja tästä voi tehdä tämmösen, mä teen tämmösen peijaishenkisen tota sikapeijaishenkisen tota kattauksen tähän vähän useammalle, niin pääsee tota koko jahtiporukka nauttii. On tota erittäin hyvän tuntusta lihaa ja sit mulla on tota sipulia, katajanmarjaa ja mikä oli hautumassa ton kanssa ja olutta täällä. Eli nyt ollaan saatu villisian porsaan kasleri annos valmiiksi ja meillä on tässä tota pitkään kypsennettyä villisian porsaan kasleria ja sitten grillattiin se, jäähdytettiin omassa liemessä, sitten vielä grillattiin siihen, saatiin vähän makua vielä lisää siihen. Liha on erittäin pehmeätä, erittäin maukasta. Sitten meillä on sipulit on paistettu, maustettu katajamarjalle ja oluella, jotka oli kypsymässä myös samaan aikaan ton kaslerin kanssa uunissa. Sitten mulla on uunissa tehty tommosia pieniä perunoita, missä on vähän valkosipulia ja tuoretta timjamia mausteena. Ei kun sika kytikselle vaan, niin pääsee.